No niin, nyt on mopoparkissa taas seuraavassa mestassa. Ja mentäs tohon toiseen hotelliin. Mielenkiintoisia täällä kypäriä pitkiä poikia. Siinä olisi hotelli, missä on joskus 3 vuotta sitten tullut oltua. Kävin kysymässä siitä, mitä maksaa yö, niin se oli 750. Per yö. Katsotaan nyt, mitä tänään taas. Onko hinta vielä sama? Nääkin nimittäin saattaa joskus vaihella, mutta katsotaan, jos ei siinä ole huonetta, niin sitten mennään jonnekin muualle. Täällä on jokunen nimittäin hotelli olemassa. Menee muuten Porsche. SUV, ja tässä on helvetin hienon näköinen Land Cruiseri tässä parkissa. Mä siellä katto, missä oli muuten tässä eilenkin. Tää on vittu V8 vehe. Tämmönen pitää lantikkaalla eikä mikään saatana lelu. Siinä teille vittu automalli. Ei oo mikään vittu pilipali pikku vehe. On nimittäin perkeleen komea. Kelpais mullekin. Tuonne mennään. Eli edelleen ollaan tässä ihan vieressä. Tuossa käytiin vähän eilen ottaa kuppia ensimmäiset kaljat, ja siellä oli tytteli, mikä oli vähän itseänsä satuttanut mopolla. Tulee komea mini. Se veniläveni löytyy tosta vierestä. Ja tuo kaukana tuommoinen ensimmäinen hotelli näkyy tossa. Nämä on kaikki tässä keskustassa. Mutta mennään Inekseen. Katsotaan meille huone. Tää siis minulle. Tehän että tänne mukaan pääsi. Olette siellä Sohjolassa. No niin, nyt on taas huone saatu ja en tiedä nyt kuinka korkealla se nyt on. Numerot näyttää menevä 6 asti ainakin tuossa. Se voi olla ihan taas korkeammassa paikassa. Durjania ei saa tulla tänne, siitä tulee sakko. Haiseva hedelmä. Mitä sen sanois? Joo, eli mennään tänne. Ja sitä taas mainostetaan tuossa. Tai kielletään. On täällä kuitenkin niinku 8 asti, mutta mennään nyt tuohon kutuseen. Tai siis mineminen. Maskisuositus on olemassa, käsienpesua koko ajan tietenkin. Ei ole kauhean iso tää hissi. Saapa nyt ei ole merkitystä. Eli 609 on tonne päin. Ainakin pitäisi olla kuulemma valmis. Katsotaan nyt. No. Se olisi tämä. Siitä ja sitten täällä on jossain. Tuossa vissi on paikka. Ehkä kun pitäisi tätä laittaa toisinpäin. Tämä onkin erikoisen näköinen systeemi. Joo. Tämä olikin vähän erikoinen. Yleensä nämä lätkät voi laittaa miten päin vaan, mutta täällä näköjään. No joo, okei, täällä on pikkasen tää lätkä vähän erinäköinen kuin tää tulee tässä näin päin. Please do not disturb. Näitähän ei kukaan kato. Pelastautumissuunnitelma, jos tullaan jonkunmoinen hätä. Mutta se on ihan huihaa, eikä sitä tuu. Tuotetaan ihan ensimmäisessä käteen, niin kun tullaan tänne. Tähän lähtee jostain käyntiin, jos tietäis mistä. On nyt tapahtunut jotain. Painellaan se ihan ensimmäiseksi siihen kylmään. Ja kuuli päällä.
Paitsi missä meillä on täällä minkäännäköinen laite. Totta, katkaistaan sen verran tota vähän laajemmalle. No niin, eli huonehan on tän näköinen. Pieni tölsy. Tää maksoi 7500, eli se tekee joku 22 euroa. Ja tota, täällä tulee taas nämä vedet messissä. Jotain kahvijuttuja. Pistorasiat on niitä vakiolaisia sydämeitä. Jääkaappi, voi laittaa jotain tavaraa, on täysin tyhjä, ei ole siis baarikaappi. Ensimmäisenä niin kamat tuohon. Noin. Tai ensimmäisenä on tässä tullut tehtyä vaikka mitä. Mutta katsotaan nyt. Laitetaan toi rotsi tuohon pyörimään. Täällä on jonkunmoinen ikkunahärdelli. Siitä ei näe juuri mitään. No, siitä näkee johonkin. Eli siitä näkee tuon mun entisen hotelli. Itse asiassa siitä näkee mun toisen hotelli, mikä on tuo takana, tuossa tuon vihreän härvelin takana. Ja tuolla on niitä aurinkopaneeleja, mistä mä tykkään kovasti. Ja niin kuin huomaatte, niin on vähän märä olosta. Just rupesin, että tuo taivas on sen näköinen, että se on tuota vettä rupesi äsken tihuttelemaan, ei kovinkaan kovaa, mutta tulee kuitenkin. Ja. Tuo ilmastointi laitti äärille. Siinähän se onkin. Tää taas uudestaan toi meidän nippeli nappeli härveli kaukosäädin. Noi, eli vähän sinne päin ja sitten kuulille. Siinä on nyt 16, eli mä haluan tänne kylmäksi. Ja sieltähän se rupes pulautaa. Tulee niin kivasti. Kake siihen. Katsomaan tää loppukämppä. Eli aivan peruskämppä. Tää oli siis niinku edullisimmasta päästä, mitä tässä saa. Tästä hotellista tuossa olisi saanut erillistä parveketta ja vähän muutakin ekstraa, mutta ei nyt tai Petri tarvita. Petrille riittää tää huone. Ja just kävin parturissa, niin haluan kyllä käydä tuossa suihkussa vähän siistiytymässä. On kyllä, tää on nimittäin äsken pedattu. No. Ei, teille tuli vähän kiire kyllä, kun mä sanoin, että mä haluan tän mahdollisimman nopeasti. Ei passe enempää. No siinä pyyhkeet ja näin poispäin. Edelleenkin niin yhdelle henkilölle, mutta tää on silti kahden hengen huone ja kaksasen tänne sais tulla. Ja niitä, kato, siinä onkin vähän pikkas erilainen. Nyt siinä on sitä kolmatta tuossa pistolasiassa. Mutta tämmönen on tästä. Sitten täällä on todennäköisesti mun veske kautta suihkutila. Roskakori. Vessapönttö. Sekin on jäänyt sietoon. Tuota on ihan hyvä käyttää tuossa lattialla siinä vaiheessa, kun tulee tuolla suihkusta. Mä nimittäin jotkulla lattialoita tuonne perkelee liukkaita, että siinä saattaa vetää turvalleen. Tää on ihan perus UK, siellä on jotain pesua ennätäkin tekee tähän taas vaateltu. Ja ilmeisen kovaa ei tuu tuolta, kun siinä on taas toi lämmitin laitettu tuonne erikseen. Mut sehän nähdään sitten jossain vaiheessa. Vessapönttö. Peruspönttö. Ja no, vetää se ihan ok. Ei mitään. Sitten tammalaisethan käyttää myöskin muita, mikä nyt pide onkaan. Teen kyllä vedellä persettä pyyhi. Ja
tolleen. Eli vesipaine ainakin tässä on ok. Tätä mitä se on sitten suihkussa ja katsotaan sitten miten kova se tulee. Tästä näköjään pääsee jollain tavalla. Ihan alle. Eli ei toki ne sano, että mulla ei ole parveketta, mutta onhan mun tässä jonkunmainen parveke. Täällä voi sitten tupakkaneet käydä tupakalla. Ja älkää polttako. Ihan joka paikassa ne on ne tupakkapaikat merkitty. Merkitty sit ihan oikeesti, että niistä saattaisi tulla vaan sanomista ja muutakin. Lopettakaa se tupakan poltto, se on ihan vitun tyhmä. Toi oli hyvä hotelli. Tuolla olisi Sentara hotelli. Tuolla oli meidän tutut tuolla keskellä olevassa hotellissa. Pikkasen prameemassa kämpässä. Makso paljon. Heillä onkin vähän pyrkkaa. Täällä ollaan. Ei kai siinä muuta. Jatketaan. Petri on seuraavassa hotellissa. Tänään saattaa ehkä pikkasen taas toi oluthammas kolottaa. Joo, silleen se täällä oli vielä ihan hauska juttu, että yksi ainoa vessapaperirulla, mikä nyt tällä kertaa sattui olemaan tässä hotellihuoneessa, niin se oli täällä. Sitten meni vessaan paskalle, niin ei tässä on vieressä missään vessapaperirullaa. Ei edes paikkaa sillä. Niin, kun mä ehtin sinne paskalle, niin katsokaa myöskin, että se vessapaperirulla on siellä, jos semmoista tarvitsee. Nyt se on ainakin lähellä sitä, missä sitä tarvii. Ja niin kuin tässäkin huoneessa, niin se on se ainoa yksi rulla, mikä tähän tuli mukaan. No, onneksi oli edessä. Tuonne nimittäin kakkosta kun työntää.